Kiitoksia Satu. Kiitoksia, että pääsin tänne puhumaan. Tosiaan nyt vielä ympäristökonsultin terveisiä nyt tällaisesta näkökulmasta, että kun niitä lupia useasti sitten tehdään asiantuntijavoimin, milloin kenenkin toiminnanharjoittajan apuna. Ihan lyhyesti esittelen ja sitten vähän samoja asioita, että nykytilasta hieman meidän näkökulmasta sitten tästä, että miltä meistä näyttää tämä luvat ja valvontahanke ja palvelukerros nyt sellaisena kuin se tässä kohdassa on, ja sitten vielä vähän toivomuksia, että mitä se digiloikka sitten voisi sisältää. Ensin kysyisin ihan semmoista, että kuinka moni teistä edustaa yksityistä sektoria täällä? Myös yksityisen sektorin järjestöt voidaan laskea tähän. Entä julkista sektoria? Selvä. Kuitenkin nyt yhden kalvon meistä näytän. Kuinka moni tuntee Golder Associates Oy:n? Oi. Suomessa me ollaan hyvin tunnettuja pilaantuneen maaperän kysymyksissä, mutta maailmalla toimitaan itse asiassa siis kaikilla asutuilla mantereilla. Ja meillä on yli 6500 työntekijää, mutta Suomessa 50. Maaperäpalvelut on tosiaan meillä isoin, mutta tehdään paljon luvitusta, kaivosalan palveluita, ympäristöjohtamisen konsultointia ja ihan kaikenlaista. No nyt sitten tänne nykytilan osalta. Ensinnäkin on ihan tämmöisiä käytännön hankaluuksia, no näitä on täällä paljon jo käyty läpikin, että tieto on hajallaan sekä viranomaisilla, mutta myöskin toimijoilla. Että hyvin usein iso osa lupa projektipäällikön hommasta on saada se tieto sieltä tilaajalta. Joten sitten siihenkin pitemmän päälle tämmöinen joku järjestelmä, missä ne perustiedot jo ovat, niin se auttaa myös siellä toimijapäässä. Ja sitten on monesti näin, että jo toimitettuja tietoja on koottava uudelleen viranomaisille. Esimerkiksi just eilen tuli yksi täydennyspyyntö, että toimittakaa valvontatiedot vuodelta 2011-2018 siltä samalta viranomaiselta, jolle ne valvontatiedot on toimitettu vuosina 2011-2018. Sitten vielä tämmöinenkin, että kun viranomaistietoja on koottava viranomaisille, eli kunnalle kun jätetään ympäristölupahakemus, niin siihen täytyy liittää kaavakartta. No kuka sen kaavakartan on laatinut? No se on se kunta. Mutta tokihan me toimitetaan, ei siinä mitään. Vähän voisi jotkut näistä helpottua. Ja sitten nämä kehotukset ja pyynnöt ei ole ainakaan selkeästi muotoiltuja. Että saattaa lukea, että olisi tutkittava jotakin asiaa, kun se olisi hyvä, että siinä olisi joko sanottu, että pyydetään toimittamaan selvitys, tai sitten ei sanottaisi mitään. Ja yksittäisinä nämä on varmaan pieniä asioita, mutta kokonaisuutena siitä kertyy valtava resurssisyöppö kaikille niille hankkeille ja niille toimijoille, jotka vuosittain tätä tekee. Tuossa Tommilan päivit esityksessä kiinnitti huomiota se arvio, että miten niitä aikasäästöjä voisi tulla. Siitä kun laskin auki ne oletetut päivät, niin oli, että viranomaisilla menisi tähän esimerkki laajan hankkeeseen 228 päivää työtä ja hakijan puolella 60 päivää työtä, niin ei pidä paikkaansa. Ehkä se 60 päivää sen jälkeen, kun se on saatu jätettyä sen lupahakemus, jota on 2 tai 3 vuotta ennen sitä tehty. Että jos saadaan molemmin puolin tehostushyötyjä, niin loistavaa. No sitten tämmöisiä ehkä vähän periaatteellisempia asioita. Monet ohjeet on aika monitulkintaisia, taikka ei välttämättä ole ohjeita, vaan on tietty ilmaisu, vaikka nyt juuri siellä asetuksessa, kapasiteetista. Jos ei se vastaa sitä, miten toimija itse on oman asiansa jäsentänyt, niin sitten se ei aina olekaan helppo vastata, että onko meidän kapasiteetti isompi kuin tämä joku X-raja vai ei. Ja silloin tulkintoja, jos voi olla, niin silloin useasti ne vaihtelee eri viranomaisten kesken, eri virastojen välillä, mutta jopa suorastaan eri henkilöiden välillä. Ja sitten tämä, mihin Satu tuossa viittasi, että eri viranomaistahojen erilaiset näkemykset on tietysti hyvin kiusallisia toimijan kannalta. Että yksi on sitä mieltä, että tämä on hyvä, ja toinen on sitä mieltä, että tämä ei tule missään tapauksessa kysymykseen.
Ja sitten osittain tämän sujuvoittamisen esteenä esiintyy sellaista, ei aina, mutta edelleen usein, että otetaan varman päälle. Jos ei ole ihan selvää, että tarvitaanko lupaa, niin sitten varalta pyydetään lupaa, että siinä lupamenettelyssä voidaan sitten todeta, että no eihän niitä ollutkaan niitä vaikutuksia. Ja nyt just tällä hetkellä ympäristönsuojelulaista, kun jäi pois tämä määräaikainen lupa tarkastusasia, niin nyt meille tulee hirveästi pyyntöjä tehdä lupatarveselvityksiä, jossa siis valvova viranomainen on antanut toimijalle käskyn, että selvittäkää, että tarviiko teidän lupaa muuttaa, vaikka ei olisi mitään muutoksia tapahtunut siellä toiminnassa. Eli hiukan vaikuttaa siltä, että valvova viranomainen ei halua sanoa, että ette te tarvitse sitä, kun ei kerta ole muutosta tullut, vaan pitää selvittää. No, konsultti tietysti iloisena selvittää, mutta ei se joka kohdassa aina kauhean tarkoituksenmukaista välttämättä ole. Ja näistä eri ongelmista seuraa sitten, että eri toimijalle, että samalle toimijalle voi tulla eristiriitaisia vaatimuksia, ja toisaalta, että eri toimijoiden välillä voi saada erilaista kohtelua hyvin samantapaisessa hankkeessa. No sitten tämä hanke. Aivan loistavat tavoitteet. Siis kaikki nämä uudistetaan lupa- ja valvontatoiminnan toimintamallit aidosti asiakaslähteinen yli organisaatioiden viranomaisrajojen, niin aivan siis liputan kaksin käsin. Ja sitten se on hyvä, että on tunnistettu, että kyse on laajasta ja merkittävästä toiminta- ja ajattelutavan muutoksesta. Sen takia oli tosi kiva kuulla äsken toi Aino esitys, että on otettu siihen käyttöönottopuoleen apua, että ei pelkästään tehdä työkaluja niin tärkeitä kuin ne onkin. No sitten tämä palvelukerros. Mä en ole sitä käyttänyt, en ole ollut mukana hankkeessa muuta kuin yhdessä työpajassa, missä tätä esiteltiin. Silloin se ei ollut vielä tällä toiminnallinen, vaan se oli semmoinen esimerkkijuttu. Mutta se näyttää siltä, että ne suunnitellut toiminnallisuudet olisi hyviä, kunhan nyt tulee sitten lisää sisältöä ja niitä eri hyppisiä hankkeita. Mutta sitten lisäksi se varsinaisten asiointien digitaalisuus, se on tärkeä siellä hoitaa. Tämä ympäristölupapuolellahan on olemassa sähköinen tapa hakea ympäristölupaa. Me ei ole yhtään sähköistä hakemusta jätetty, eikä yksikään viranomainen ole meille ehdottanut, että käyttäisittekö tätä digitaalista hakupalvelua. Että ehkä siellä puolella kehitettävä myös. Ja monet näistä haasteista ei johdu työkaluista tai niiden puutteista, vaan nimenomaan näistä toimintatavoista ja ajattelutavoista. No sitten ihan käytännön kommentteja, niin se vahva tunnistautuminen, mikä siihen on tulossa siihen palvelukerrokseen, totta kai se on välttämätön olla. Mutta sitten toisaalta nyt konsulttina huolestuttaa, että yleensä se on työryhmätyöskentelyä, että meillä saattaa 5-6 henkeä olla saman luvan kanssa tekemisissä. Että johtaako se siihen, että joudutaan ensiksi joku oma palvelukerros jumppa tekemään ja sitten yksi syöttää sen sinne vai kuinka se tehdään. Että niin kuin tätä monikäyttäjäkäyttöä, jossa sitten joku valtuutettu käyttäjä on se, joka lopun lopuksi panee ne sinne ja lähettää, että nyt nämä ovat oikein, nyt lähetetään, niin siihen jotakin helpotusta ehkä toivoisi kuitenkin. Sitten ainakin silloin siellä työpajassa kävi ilmi, että tällä hetkellä jos viranomainen pyytää sinne täydennyspyynnön, niin ne täydennystiedot eivät mene muualle kuin sille viranomaiselle, joka on pyytänyt. Niin siinä olisi kyllä erittäin tärkeää, että jos täydennetään, niin ne kaikki tiedot taas menee. Koska muuten voi käydä niin, että luulee, että olen toimittanut, ja sitten kuitenkaan en olekaan toimittanut kuin yhteen. Ja ainahan ei etukäteen tiedetä, että mitä kaikkia tietoa tarvitaan useammassa eri asioinnissa, joten se ei pelkästään se, että kun syötät ne aluksi kaikki sinne, niin sitten ne siellä on, niin ei välttämättä sitä ratkaise. Sitten se käsittely etenemisen seuranta, se on tosi hyvä, jos sitä saadaan näkyviin, mutta onko se nyt sillä tavalla, että tällä hetkellä siellä lukee sitten, että käsittelyssä, koska monestihan se käsittelyssä osuus on se, mikä kestää 2-3 vuotta, että siinä saattaa
asiakas aina välillä kysellä, että no mitä ne touhuu siellä avissa, ja sitten, no enpä tiedä. Sitten se yleinen neuvontapalvelu myöskin kuulostaa tosi hyvältä, ja se, että siihen jää se viestihistoria, että konsulttina ehkä nyt niin tämmöinen, että joku yleisneuvoja jostain antaa neuvoja, niin ei kuulosta siltä, että meille olisi siitä hyötyä, mutta niin kuin tuossa jo aikaisemmin sanoin, niin monet toiminnanharjoittajat niin ei tosiaankaan ole näistä lupa-asioista ollenkaan kärryillä, että semmoinen lähtötason selvittäminen, niin hyvä, että mitä helpommin sitä saa, niin sitä parempi. Ja sitten sinne pitää olla mahdollisuus helposti lisätä avoimessa muodossa kirjoitettua tietoa ja sitten kuvia, koska aina tarvitaan karttoja ja suunnitelmia ja kaikki semmoisia. Nyt taas ympäristöluvituksen ja ympäristöhankkeiden näkökulmasta sanottuna. No sitten vähän huolestuttaa jotkut asiat. Ja toisaalta se olisi tärkeää, että sinne saa helposti kaikkea syötettyä ja se rakenteellinen tieto, että se saadaan eteenpäin. Mutta kun jokainen tapaus on yksittäistapaus, niin se pitää olla myös siinä huomioitavissa, että ei saa käydä niin, että se ohjelma sitten johtaa semmoiseen ihmeelliseen putkiloon, jossa sitten ollaan sen putken sisällä ja ihmetellään, että oi, tämä ei nyt sovikaan tähän putkeen, että nyt ei tehdä mitään. Ja tämä sama tapauskohtaisuus liittyy siihen, kun siellä oli luvassa tämmöinen ratkaisutietovaranto, missä ennakoitaisiin mahdollisesti, että minkälainen lupa voi olla tulossa. Niin jos se menee oikein, se on tosi hyvä, mutta sitten jos se menee väärin, niin se on ihan katastrofi. Että jos sieltä vihjataan, että todennäköisesti kaivoksenne tulee saamaan luvan, ja sitten sä nostat 10 miljoonaa rahoitusta, ja sitten hupsis, kaivoksessa ei saanut lupaa, niin sen jälkeen sitten on niin kuin oikeasti huono tilanne. Eli parempi, että ei ennakoida sinne päin, sitten ei ennakoida ollenkaan sitten, vaan sanotaan, että toivottavasti saat. Eli ylipäätään tämmöisenä, että eihän vaan tapahdu niin, että muodostuu yksi pyöreä reikä monenmuotoisille palikoille. Että pitää olla, toisaalta sen tiedon pitää olla laajasti käytettävissä ja toisaalta pitää olla tapauskohtaista mahdollisuutta, että siitä vaan ratkaisevan haastetta. Mutta sitten toisaalta se, minä näen sen sillä lailla, että kun ne rutiiniasiat on siellä järjestelmässä ja siellä helposti siirtyy, niin silloin jos ne rutiiniasiat pyörii siellä myllyssä, niin silloinhan tähän tapauskohtaiseen harkintaan vapautuu resursseja. Sekä toiminnanharjoittaja että viranomaispuoli voi niihin erityiskysymyksiin ja tapauskohtaisuuksiin siellä keskittyä, joten siinä mielessä, kunhan ei vahingossa jouduta tämmöiseen umpitunnelimalliin, niin sitten tämä varmasti edistää myöskin nimenomaan tuota tapauskohtaista harkintaa. No sitten vielä näitä toiveita. No ensinnäkin justi tämä tieto aidosti käyttöön. Sehän tulikin tuossa jo. Heidi mainitsi, että justi tällä lailla, että sit kun se toimisi kuin unelma, niin niks-naks-nappia painamalla laitat siihen tuon kiinteistönumeron, niin sitten sieltä putkahtaisi kaikki ympäristö- ja kaavatiedot ja kaikki viranomaisilla olevat luvat ja selvitykset ynnä muut sulle valmiiksi. No, alkuun se ei ehkä ihan tule niin, että siellä sanottaisiin, että tässä pohjavesiselvityksessä on tämän kiinteistön osalta sanottu näin, mutta jos sieltä edes tulisi, että tätä aluetta koskeva pohjavesiselvitys on tehty ja tässä on sinulle nämä 50 sivua, että katso sieltä, onko sinulle jotakin hyötyä, niin sekin olisi jo loistavaa. Ja sitten, että ne tarkkailutiedot, eli ne vuosiraportoinnit 2011-2018 menisi sinne automaattisesti. Jos on aikaisempi lupa, niin sieltä kaikki tiedot esitäytyy sinne ynnä muuta. Tämä tiedon hyödyntäminenhän nyt on meillä Suomessa aika hakusessa, että esimerkiksi koulussa aina tulee kaikenlaisia lappusia, että täytä tästä, niin ei siinä nyt voi sitten meidän osoitetta ja nimeä lukea siinä lapussa, vaan sitten pitää joka kerta, että asumme edelleen tässä samassa paikassa. Että vastaavasti olemassa olevat tiedot, että ne saisi valmiiksi, niin ei tarvitsisi aina naputella. Ja samoin kuin Satu sanoi, niin uskon, että tästä tämä voisi seurata, että nämä rekisteröinnit ja ilmoitusmenettelyt yhä useammin riittäisi, koska siellä on valmis valtavasti sitä tietoa, niin sitten sieltä niin suoraan toivottavasti se järjestelmä pystyisi pongaamaan, että no tässä ei ole mitään erityisongelmia, että tämä voi ihan hyvin mennä ilmoituksella. Ja sitten jos on, niin sitten niihin pystytään keskittymään niihin, mitä tarvii harkita. No tuossa se olikin, että järjestelmä tarkastaa ja tulkitsee ne perustiedot,
että kone hoitaisi rutiinit ja ihminen vaan tarkistaa, että silloin kun on ihan perushuttu, että okei, olen samaa mieltä, että asia selvä, jolloin siihen tapauskohtaisen käsittelyyn vapautuu niitä resursseja. Ja tästä seuraa, että sekä rutiiniasiat että ne hankalammat tapaukset sitten nopeutuu. Ja sitten tämä viranomaisten keskinäisten asioiden hoitaminen, että ikään kuin jossain kulissien takana tapahtuisi se viranomaisten välinen keskustelu, että ei tarvitse asiakkaan sitä tietää, että mitä mieltä kukakin on, vaan sitten loppujen lopuksi se, että mitä sinun nyt pitää tehdä, että tämä asia menee eteenpäin. Ja siihen toivoisi tietysti nopeutta, että nyt monissa lupa-asioissa tuntuu aika kankelta, kun yksi viranomainen pyytää toiselta lausunnon ja sitten se kirjoittaa lausunnon ja sitten siinä on ensi kuukausi aikaa lausua ja sitten se kirjoittaa lausunnon ja sitten se toinen viranomainen saa sen paperin ja siinä on 10 sivua ja sitten se lukee sitä ja koettaa sitten katsoa, että no mikäs tässä on. Ja puolet on sitä tekstiä, jonka konsultti on itse kirjoittanut, niin silloin ajat sitten jo, että yksi digiloikan kohde olisi, että tätä asiaa saataisiin sillä on huomattavasti tehokkaammin pyöritettyä. Et konsultillahan tehdään niin, että asiaan tarpeelliset asiantuntijat kerätään projektiryhmäksi ja sitten tehdään yhdessä, eikä lähetellä toiseen toimistoon pyyntöjä, että voisitko sanoa, mitä olet mieltä tästä vesistöstä nyt tämän osalta. Minun mielestä kaikessa ei yksityinen puoli ole niin kuin mikään kaiken autuaksi tekevä, mutta kyllä joitakin toimintatapoja voi sieltä ehkä löytyä, mistä olisi hyötyä. Konsultit rakastavat SWOTteja. Minulla on 2 SWOTia tässä vielä, mutta nyt on aika loppu, joten jätetään ne nyt tähän. Ne on yhteenvetoja tästä samasta asiasta. Kiitoksia.